pursotetaan ja määrä on noin 8 grammaa. Ja voit laittaa ihan... Reippaammin. Juu. Tämähän sujuu. Nyt alkaa olla se hetki vuodesta, että on aika niinku panna täys höyry päällä ja nauttia Suomen kansallisrunoilijan parhaiten päivien tuotoksesta. Eli seurataan hillon reunaa. Juuri noin. Ja sitten koitetaan, että se, mihin se loppuu, niin se loppuisi sillä yhtenäisesti. Kumpi on tässä tärkeämpi, maku vai tämä ulkoinen houkuttelevuus? Mun mielestä molemmat. Eikö se Totta kai maku, juu. Mut kyllä tässä kato, kun tää on myöskin klassikko. Nyt me tarvitaan hyvää mieltä ja taisteluhenkeä Varsinais-Suomen ja Turun puolesta Runebergin tortun mukaisessa järjestyksessä. Hyvä maku ja mieli mukanamme. Skål!